Hyvää huomenta ja tervetuloa Raamattukävelylle, jossa luetaan Raamattua ja kävellään. Ja tänään pidetään vähän lyhyempi sessio, koska pitää lähteä valmistautumaan tuonne kirkastusjuhlille, jotka alkaa. Tai siis alkoi eilen, mutta jonnekä me ollaan lähdössä täältä Kuopiosta nyt ihan kohta. Otetaan semmonen laulu kun Jumala loi. Ja korotetaan sydämemme Jumalan puoleen. Tää maisema ja luonto on kyllä aivan jotain. Aivan jotain 10/10 kyllä. Jumala loi auringon, kuun ja järvet ja puut, ihmiset myös. Jumalan on taivas ja maa, Herraa me tahdomme kiittää, Herralle riemulla. Laulamme kiitosta, Herra, me kiitämme nimeäsi. Jeesukselle virtemme soi, hän kuolemallaan elämän toi. Luonamme hän täällä nyt on, Herraa me tahdomme kiittää, Herralle riemulla. Laulamme kiitosta, Herra, me kiitämme nimeäsi. Henkensä hän heikoille suo ja keskellemme lämpöä luo. Taivas jo on luonamme näin, Herraa me tahdomme kiittää, Herralle riemulla. Laulamme kiitosta, Herra, me kiitämme nimeäsi. Ja kuule vielä, taivaan Isä, kun me rukoillaan se sinun poikasi Jeesuksen opettama rukous, että Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Ja anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja sinun on voima ja sinun on kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunaa tämä päivä. Siunaa meidän matka. Siunaa kaikki touhu, mitä tässä nyt on itse kullakin kuulijalla ja osallistujalla. Siunaa meidän läheiset. Siunaa meidän ne ihmiset, joita kohdataan. Siunaa meidän vihamiehetkin. Auta meitä olemaan hyviä kaikille ihmisille tänä päivänä. Ja kiitos siitä, että niin kuin me rukoiltiin, niin me myös saadaan uskoa tänäkin aamuna
syntimme anteeksi saaduiksi. Ja saadaan uskoa, että tänäkin päivänä sinun avullasi me voidaan päästä jostain pahasta. Kasvata meitä ja ohjaa meitä omina lapsinasi. Taivaan Isä. Ja siunaa tämä meidän lukukappale. Ja nyt luetaan Luukkaan evankeliumin luvusta 6 jakeesta 27 eteenpäin. Mutta teille, jotka minua kuulette, minä sanon, rakastakaa vihamiehiänne. Tehkää hyvää niille, jotka teitä vihaavat. Siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat. Rukoilkaa niiden puolesta, jotka parjaavat teitä. Jos joku lyö sinua poskelle, tarjoa toinenkin poski. Jos joku vie sinulta viitan, anna hänen ottaa paitasikin. Anna jokaiselle, joka sinulta pyytää. Äläkä vaadi takaisin siltä, joka sinulta vie. Niin kuin te tahdotte ihmisten tekevän teille, niin tehkää te heille. Jos te rakastatte niitä, jotka rakastavat teitä, mitä kiitettävää siinä on? Syntisetkin rakastavat niitä, joilta itse saavat rakkautta. Jos te teette hyvää niille, jotka tekevät hyvää teille, mitä kiitettävää siinä on? Syntisetkin tekevät niin. Ja jos te lainaatte niille, joiden uskotte maksavan takaisin, mitä kiitettävää siinä on? Syntisetkin lainaavat toisilleen, kun tietävät saavansa takaisin saman verran. Ei. Rakastakaa vihamiehiänne, tehkää hyvää ja lainatkaa, vaikka ette uskoisikaan saavanne takaisin. Silloin teidän palkkanne on suuri ja te olette korkeimman lapsia, sillä hän on hyvä kiittämättömille ja pahoille. Olkaa valmiit armahtamaan, niin kuin teidän isännekin armahtaa. Älkää tuomitko, niin ei teitäkään tuomita. Älkää julistako ketään syylliseksi, niin ei teitäkään julisteta syylliseksi. Päästäkää vapaaksi, niin teidätkin vapautetaan. Antakaa, niin teille annetaan. Runsas mitta, tiiviiksi paineltu, ravisteltu ja kukkurainen. Annetaan teidän syliinne. Niin kuin te mittaatte, niin teille mitataan. Hän puhui heille vielä vertauksin. Miten sokea voi taluttaa sokeaa? Molemmathan siinä putoavat kuoppaan. Ei oppilas ole opettajansa väkevämpi, mutta kyllin oppia saatuaan jokainen on opettajansa veroinen. Kuinka näet roskan veljesi silmässä, mutta et huomaa, että omassa silmässäsi on hirsi? Kuinka voit sanoa veljellesi, annappa veli, kun otan roskan silmästäsi? Ethän sinä näe,
edes hirttä omassa silmässäsi. Sinä tekopyhä. Ota ensin hirsi omasta silmästäsi, vasta sitten näet ottaa roskan veljesi silmästä. Yksikään hyvä puu ei tee kelvotonta hedelmää, eikä yksikään kelvoton puu hyvää hedelmää. Hedelmästään jokainen puu tunnetaan. Eikä orjan tappuroista koota viikunoita, eikä piikkipensaasta poimita rypäleitä. Hyvä ihminen tuo sydämensä hyvyyden varastosta esiin hyvää. Paha ihminen tuo pahuutensa varastosta esiin pahaa. Mitä sydän on täynnä, sitä suu puhuu. Miksi te sanotte minulle, Herra, Herra, mutta ette tee, mitä minä sanon? Minä kerron teille, millainen on se, joka tulee minun luokseni, kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan. Hän on kuin mies, joka taloa rakentaessaan kaivoi syvään ja laski perustuksen kalliolle. Kun sitten vedet tulvivat ja syöksyivät taloa vasten, ne eivät saaneet sitä horjumaan, koska se oli hyvin rakennettu. Se taas, joka kuulee, mutta ei tee, on kuin mies, joka rakensi talon maan pinnalle ilman perustusta. Kun tulvavedet syöksyivät taloa vasten, se sortui heti maan tasalle. Tämä on Jumalan sana. Joo. Tässä kuvataan hyvin sitä henkeä, minkälainen meillä pitäisi olla. Niin kuin tässä heti alussa sanotaan, että rakastakaa vihaamiehiänne, tehkää hyvää niille, jotka teitä vihaavat. Siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat, rukoilkaa niiden puolesta, jotka parjaavat teitä. Ja sitten näitä tämmöisiä ihan mahdottomalta kuulostavia ohjeita, että jos joku lyö sinua poskelle, tarjoa toinenkin poski. Jos joku vie sinulta viitan, annan hänen ottaa paitasi kiinni. Anna jokaiselle, joka sinulta pyytää, äläkä vaadi takaisin siltä, joka sinulta jotakin vie. Niin kuin te tahdotte ihmisten tekevän teille, niin tehkää te heille. Ja niin poispäin. Ja niin tuommoinen henki, joka rakastaa vihamiehiä ja tekee hyvää niille, jotka teitä vihaa, niin se ei ole tosiaankaan itsestään selvä. Voi olla, että hetkittäin semmonen saa niin kuin vaikuttaa täysillä minussa, mutta sitten toisina hetkinä esiin tulee semmonen aivan toinen kostohimoinen ja katkera ja paha.
paha Jaakko sitten, että niin. Tässä tarvitaan Pyhän Hengen työtä. Auta meitä, että me voitaisiin saada tuo sinun henkesi, rakkauden henki. Ja voitaisiin olla semmoinen oikein valo tässä maailmassa. Ja esimerkki jostain aivan muusta, joka esimerkki siitä, että miten rakkaus voi voittaa ja hyvyys voi voittaa pahuuden ja pahuus voidaan voittaa hyvällä. Näin. No tässä yksi mun kaveri kysyi tähän saarnaan liittyen, että tähän tarkemmin ottaen tähän kohtaan, että anna jokaiselle, joka sinulta pyytää. Että miten se oikein on, että jos vaikka kadulla sinulta pyytää, tai jos sä vaikka tiedät, että on joku vaikka huumeriippuvainen ihminen, niin pitääkö sille nyt sitten kuitenkin antaa vaikka rahaa tai huumeita, kun se sitten pyytää. Ja varmaankin yleensä siis vastaus on, että ei. Että ihmisille pitää antaa ei sitä, mitä he pyytää, vaan sitä, mitä he tarvitsee. Ja se, mitä Jeesus tässä kuvaileekin, on enemmän semmoinen niin kuin henki, että tehtiinpä me mitä tahansa tai olipa mikä tahansa tilanne, niin meidän aina pitäisi antaa ihmisille sitä, mitä he tarvitsevat. Aina pitäisi suhtautua ihmisiin rakkaudella. Ja vaikka he olisi tehnyt meille mitä tahansa, parjannut tai kironnut tai he olisi meidän vihamiehiä. Mutta niin, mutta se kuvaa enemmän semmoista niinku henkeä, että ei se aina ei ole hyvä antaa ihmisille sitä, mitä ne pyytää. Eikä Jeesuskaan antanut aina ihmisille, mitä ne pyyti. Muistetaan vaikka se fariseus, joka kysyy, että kuka on minun lähimmäiseni. Ja sitten Jeesus kertoi sen tarinan siitä laupiasta samarialaisesta ja sitten hän kysyikin tältä mieheltä takaisin. Ei antanut sitä vastausta, mitä se mies pyyti, vaan kysyikin tältä, käänti sen ympäri sen kysymyksiä ja kysyi tältä henkilöltä, että oletko sinä lähimmäinen? Hän antoi sille jotakin, mitä se ei pyytänyt. Se pyyti ehkä jotakin, mikä olisi ruokkinut sen omaa hyväisyyttä, mutta Jeesus antoikin sille jotakin semmoista, mitä se tarvitsi, eli semmoisen peilin ja siinä mielessä mahdollisuuden sitten kasvaa. Tai vaikka sitten arkisemmassa elämässä tietenkin on itsestään selvää, että jos meidän lapsi pyytää meiltä karkkia, niin ei me ihan aina voida antaa sitä karkkia, kun ne pyytää. Muuten vaan me annetaan niille terveellistä ruokaa ja
ja hyvää ruokaa, että ne voi sitten kasvaa ja sillä tavalla. Ja sitten, tai jos lapsi pyytää vaikka sanotaanko moottorisahaa, niin me ei voida niin kuin antaa sille moottorisahaa, vaan me annetaan sille jotakin, mikä on turvallista. Näin. Mutta se, että me aina annetaan pyytävälle jotakin hyvää. Aina vastataan kaikkeen pahaan hyvällä. Ja annetaan ihmisille aina sen parhaan ymmärryksen mukaan, mikä meillä on, niin sitä, mitä he tarvitsee. Niin se ei olekaan niin helppoa. Ja niin kun tämä Päivä Parviainen, se mun hengellinen opettaja, jos sitä sanoi, tämä on joskus aikaisemminkin tainnut sanoa, että kun niin kun tavallaan, että kun tulee joku tilanne, niin on aina hyvä niin kun pysähtyä miettimään ja rukoilemaan hetkeksi ennen kuin toimii, että koska usein se mitä meiltä tai ainakin toisinaan se mikä on oikein, niin on se vaikeampi valinta. On jotakin semmoista, mikä ei ole aina ihan niin helppoa. Ja näin, ja sen takia Päivä aina sanoo, että no mietitäänpäs tätä asiaa. Ja se on aina hyvä, koska meidän tunteet ei aina ole ihan linjassa sen oikean ja hyvän kanssa. Jep. Mutta auta Jeesus meitä kasvamaan ja pyhittymään. Auta meitä rakastamaan kaikkia ihmisiä ja kaikissa olosuhteissa. Anna viisautta myös. Anna tämä henki, joka on enemmän kuin tavallinen, enemmän kuin ihmisillä normaalisti on. Anna Pyhä Henkesi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja hei, peace.